Aivan loistavaa päivää teille kaikille. Ja mä oon Santtu ja tää on mun eka vlogi. Ja no... tulee pelivideoita. Ennen tubettelu on varmaan aika huono, mutta tää... Nyt on tällä... En tiedä mitä vielä kuvaan, mutta mulla on paljon pelejä. Mutta laittakaa kommentteihin mitä te haluatte. Mitä videoita te haluatte. Haluatteko te pelivideoita? Vai mitä videoita? Minä voin kuvata pelivideoita, mutta pelivideoita ainakin tulee. Niitä tulee. Joo. Niitä tulee siis. Joo, tän videon loppu voisi olla tässä. Kiitos jos katsoitte. Laittakaa kommentteja ja tykätkää videoista. Ja tilatkaa kanava. Se olisi moi moi!